toukokuun luvuissa työnvälitystilaston mukaan työttömien työnhakijoiden määrä edelleen väheni selvästi vuoden takaisesta. Tosi hidastumista siinä on selvästi jo tapahtunut. Kaikilla ELY-keskusalueilla työttömien työnhakijoiden määrä väheni edellisen vuoden toukokuusta siten, että eniten vähennystä kertyi Etelä-Savon, Kainuun, Pohjanmaan, Varsinais-Suomen ja Kaakkois-Suomen ELY-keskusalueilla. Näillä kaikilla alueilla vähintään 9% edellisen vuoden toukokuuhun verrattuna. Työttömien alaryhmistä pitkäaikaistyöttömien määrä on edelleen vähentynyt selvästi. Keski-Suomen ELY-keskusaluetta lukuun ottamatta kaikilla muilla alueilla. Suurinta vähennys pitkäaikaistyöttömien määrässä oli Pirkanmaan ja Pohjois-Karjalan alueilla, jossa molemmissa pitkäaikaistyöttömien määrä väheni yli 30% edellisen vuoden toukokuuhun verrattuna.